Neljä viikkoa. Mihin mä oon itteni laittanut? Ui oi. Oi vitsi. Nyt ollaan niin syvällä erämaassa kuin vaan ikinä pystyy olemaan. No ehkä nyt ihan kirjaimellisesti, mutta aika syvällä kuitenkin. Ai että. Tulee tippa kärkeen. No, eikä se suruksi muutu vielä, mutta tällä hetkellä mä oon niin väsynyt, aivan loppu, valvonut 36 tuntia nyt putkeen ja no, pikku mäkäräistä otin siinä. Oi vitsi. Ötökät löysi meikäläiset suhteellisen nopeasti. Ruvin tuossa heilumaan, niin nyt sitä on tossa pikkasen ilmestynyt tohon noin meikäläisen iloksi. Ei mitään hirveän häiritsevää vielä, mutta sain ton teltan pistettyä pystyyn tohon Piti kuvata sen, mutta mitäs noita kuvaamaan, kun se on teltta. Kaikki on teltan pystyttänyt joskus, että siihen vaan ja katsoo, että se on hyvin tuettu kaikkialta. Jos tulee vähän kovempaa keliä, niin ei lähde teltta liikkeelle tosta noin. Siinä on aika hyvän näköistä settiä, mistä pääsee kalastaa. Ei yhtään huono paikka. Ai. Mä veikkaan, että sieltä kun harjus saattaa iskeytyä kiinni, että tämmönen pienehkö huhu on olemassa. Katsotaan mitä täällä on. Tyhjän veti. Sitä mä en ollut etsimässä. On. No. Tän päivän suorituksen jälkeen mä oon kyllä ansainnut ainakin yhden. Josta voi palkita itteensä pikkasen. Ei muuta kuin varmaan aikamoinen pommi. Ei se ollut. Cheers! Lämmintä. Mutta mulle se on ihan sama. Nyt on leirin saanut tip-top kondikseen. Puut on teltan sisällä suojassa. Varmaan ensi yönä tulee vettä. Aurinko meni pilveen ja alkaa mukavasti viilenemään. Ai.
Tulee varmaan tosi kylmä yö, mut mulla ei mitään hätää. Varustukset on edelleen kunnossa. Aika sanaton olo. Aika naatti. Erittäin naatti. Ensimmäinen päivä. Tänään safkat tulille. Pikkasen olutta. 1 tai 2 olutta naamaa ja pikku rommit ja nukkumaan. Huomenna on päivä uusi. Ötökkääkin alkoi tulemaan sitten. Ensin näytti siltä, että sitä ei niinku ollenkaan täällä näin, mutta tossa aikaisen kun rehas, niin ptum, ne tuli tuolta noin jostain. Että mä nyt polttelen tämmösiä pieniä piittejä. Mitä tää oli? Tää Offi-kiekura hyttyssavua. Niin no termoselliikin tässä mukana, mutta mä säästelen sitä. Säästellään. Näillä pärjää tällä teltan sisäoloissa ainakin ihan mukavasti. Se sammuja. No. Ensimmäisen illan juhlaateria näyttää mitä sieltä tuli. Siinä on tämmönen juustopasta. Ja sitten siinä on itse kuivattua ja maustettua beef jerkyä. Sitten on kuivattua purjoa, paprikaa, kesäkurpitsaa ja sitten vähän porkkana. Aivan sama. Söisi vaikka pikkukiviä tähän nälkään. Tuolla noin Expedi täyttyy kovaa vauhtia jo ja pääsee nukkumaan. Kahdeksan 36. Tuli nukuttua semmonen ainakin 12 tuntia. Hyvin enemmän. Hekuta. Äänestä päätellen ulkona sataa vettä. Niin kuin mä vähän ennustinkin. Ensimmäiset aamukahvit. Maistuu hyvälle. Nostaa tunnelmaa kyllä aika lailla. Tossa mielenkiintoisia juttuja lukenut. Porukka on viettänyt pitkiäkin aikoja yksinään tuolla luonnossa ja alkaneet kuulee ääniä. Kaikennäköisiä ihme-ääniä. Ihmisten ääniä ennen kaikkea. Mut sitten kun kattelee ympäriinsä, niin ketään ei näy missä. Ja se eilisen 40 tunnin valvomisen jälkeen, niin just ennen kuin menin nukkumaan, niin kaikki on ihan hiljaista, sitä keskittyy tavallaan niin sitten siihen hiljaisuuteen ja nukahtamiseen ja näin poispäin. Niin kas kummaista alkoi kuulee sitten ihmisten ääniä, myös itsekin, että heti ensimmäisenä päivänä. Se on kyllä mielenkiintoinen juttu toi väsymys, että siitä on ihan hyvä pitää huolta, että sitä ei pääse tulemaan. Eilen kattelin noita kännykäsignaaleja tossa noin. Vähän huonolta näyttää. Tai siis periaatteessa hyvältä näyttää. Tätähän mä toivoin, että ei ole signaalia, mutta tuosta kun 10 metriä käveli tonne suuntaan, niin sieltä alkoi tulla kaikennäköisiä 2G, 4G yhteyksiä, mutta niin ei saanut yhteyttä niin tolppiin jostain syystä. Katoavat saman tien. Kyllä niin jonkinnäköinen tekstiviesti olisi varmaan ihan kiva saada laitettua täältä näin eteenpäin menemään, mutta jossain määrin niin se ensin eilen tuntui niinku pikkasen pahalta, kun oli väsynyt. Et voi vitsi, että nyt niinku mä oikeesti on täysin yksin. Täysin yksin.
Ja se tuntui vähän pahalta silleen, mutta nyt kun on sanonut nukuttuina muuta, niin sähän just prikulleen sitä, mitä mä itse halusin. Kaikki on hemmetin hyvin. Ei muuta kuin proteiinit tonne puurojoukkoon ja nautiskelemaan vaan. Se on aika härski olosta toi aamupuuro, kun se vetää se proteiiniauhot joukko. Tulee tommosia paakkuja sinne, niin unohtu 5 pilää himaa. Se saisi kyllä ajettua ihan nätisti sen tasaiseksi. Niin. Nyt tänä aamuna vähän lurahti liikaa sitä protskujauhoa siinä niin, mutta ei se. Se menee tästä kyllä hetulaan ihan helposti. Ei mikään ongelma. Sitten olisi aika katsastaa vähän millaisella muonituksella mä oon lähtenyt liikenteeseen. Eli mulla on täällä lämminkuppeja, joita voi yhdistellä noiden nuudeleiden kanssa. Niitä on 16 kappaletta, eli 16 iltaa pystyy, jos tulee nälkä, niin pystyy lämminkupin ja yhden nuudelipussin keittää siihen niin iltapalaksi. Sitten on tonnikalaa, muutamia pusseja. Siinä on 2, 4, 6, 8 pussia tonnikalaa. Haluttaessa sen voi lisää ton nuudelikassa. Ja perunamussi on 12 annosta, eli 3 pussia, mutta 12 annosta siihen luki paketissa. Ja perus meksikopatoja on tuossa 4 pussia, kanaarisottoa ja sitten erilaisia pastoja ja avainpataa. Nämä riisiannokset, nämä on 3-4 annosta, että niissä on useampi ihminen, varmaan 2 ihmistä söisi ihan kivasti tällaisesta näin. Mutta yhdellä ihmisellä siinä on oikein tuhtisetti. Kanaarisotto on sama homma. Se on kans 3 annosta. Periaatteessa laskettu, että 1 pussillinen safkaa per päivä. Sitten on aamupalat, puuroa ja sitten proteiinia. Ja mulla on kuivattuna, siellä on palsternakkaa ja kesäkurpitsaa, mitä mä pystyn sekoittelemaan näiden joukkoon sitten haluma annokseen. Ja sit jos ei kalaa tuu, niin mulla on kuivalihaa. Toi on tommosessa aika hyvässä chilissä. Siinä on vähän potkuja ja mausteita siinä itsessään. Ja sitten on nyt pari iltaa tullut syötyykin kuivalihaa, että se on auki toi. Sitten on siinä on punajuurta kuivattuna kanssa. On aika veikeitä kamaa, että sitä voi syödä ihan suoraan pussista jos haluaa. Että tuo väriä ainakin annoksiin. Siinä on vähän lisää kuivalihaa. Laskin suunnilleen, että mulla olisi semmonen 157 grammaa lihaa per päivä varattuna mukaan, että se on aika hyvä määrä. Jos miettii, että 1 pihvi per päivä, niin kyllä ei siitä. Ei tässä nyt nälkää tule näkemään. Sitten on kuivattua jauhelihaa. Se menee aika hyvin varmaan tuon meksikopadan kanssa. Sitten vähän lisää juureksia. Siellä on sipulia aika paljon, paprikaa ja kesäkurpitsaakin näyttäisi olevan ja muutama palsternakkakin vissiin eksynyt sinne. Semmonen hyvä sekoitelma. Ja sitten on kuivattua kanaa. Siinä on semmonen, mitähän se oli, 2 kiloa se setti mitä mä kuivasin, niin menee oikein hyvin sitten kanarisoton kanssa. Ja kaikki kala mitä tuolta ylös tulee, niin se on pelkästään plussaa, että sitten joutuu vaan roudaa safkaa poispäin. Varmaan tommosen kantarellin risoton kanssa menisi aika hyvin joku vaalea kala. Vähän luulen. Sitten on mausteosastoa, siellä on erilaisia mausteita, tilliä ja suolaa ja jänniä. Pieneen herkutteluun. Mulla ei hirveästi herkkuja mukaan täällä reissulla, että
vaikka onkin aikamoinen herkkuperse, että tykkään kaikennäköistä herkkuista, mutta karkkia ja muuta, mutta lähdin vähän semmoiseen kevyillä varustuksella mukaan tai niin reissua, että ajattelin, että katsotaan miltä maistuu, että jos vähän vähemmän sokeria tulee vedettyä. Näissä kuitenkin näissä valmisannoksissa on yllikylli sokeria ja kaiken maailman e-aineita, mitä niinku itse yrittää normisti aika lailla vältellä, mutta nyt on tällaista, että hirveä vaiva muuten lähteä kuivailemaan ja tekemään kaikki omat systeemit, että menee nyt helpommin tälle. Eli siinä on vähän lettuja, niitä on 4 pussia, tuosta yhdestä pussista tulee 7 desiä vettä. Siitä tulee aika hyvä setti, että yhdelle ihmiselle tosta saa varmaan niinku yhdestä pussista 2 illalle. Siinä on 8 illalle. On sitten lettuja ja vähän valkosipulia ottanut mukaan kanssa. Kävi tossa semmonen pieni accidentti, että lensi silmää tommonen joku perkele pörjäinen ja se vähän tuolla nyt ärsyttää silmää. Mä huuhtelin sitä aika lailla, että kyllä se ajan myötä tulee sitten pois. Tämän verran hyvin on onnistunut levittäytymään nyt, kun 4 hengen teltta on. Ja kyllä se yksi mies onnistuu valtaamaan aika hyvin, mutta ainakin saa ihan mukavasti olla täällä. Ja tein tuossa äsken semmosen pienen pelivetoliikkeet, en tiedä meneekö syte tai save, että kävin pikkasen hiekkaa laittamassa noitten teltan reunuksia. Tuolla nyt vähän näkyy valoa, että vetökkää ei tulisi niin paljon tähän tilaan, että no, kyllä se yksi paarma ainakin löysi itsensä tänne saman tien kyllä, että joutuu vähän tilkitä lisää, että en tiedä sitten kun aurinko alkaa porottaa, niin onko se sitten huono homma, että se ei pääse ilmaa ottaa tuolta reunoista, että tämä voi pitää nähdä räppäneitä auki. Niin kuin näkyy, niin mulla on tuolla tommonen USB-tuuletin mukana, että jos ei tuule, niin saa nyt ainakin jonkinnäköisen pienen helpotuksen tohon, että tämmöisellä powerbankilla niin pyörittää tämmöistä tuuletinta käytännössä ottaen niin ikuisuuden. Tästä tuli tuossa himassa vähän testailtu. Mutta toivon, että sitä ei tarvitse käyttää. Mulla on mukana 3 aurinkopaneelia, 2 suokia sen Kiinan vehkeet. Sitten Cold Zero, niin sekin on varmaan Kiinan vehke, mutta pitäisi olla. Ainakin se oli kalliimpi. 180 maksoi ja yksi tommonen suoki 25 wattinen maksoi 5-60. Ja on yksi powerbankki. No käytännössä ottaa 2 powerbankkia kulutettu tossa noin, että jonkin verran räplännyt tuota kännykkää tuolla noin. Pari vesisadepäivää tässä nyt on ollut, että on aika siinä mukavasti sitten musiikkia kuunnellen ja pelejä pelata ja sitten vähän tommosia sarjoja katsonut siinä. Niin. Kirjaan en ole koskenut vielä. Saa nähdä, koska se hetki tulee sitten, että iskee semmonen kohta, että tarvita nappaa kirjaa. Ja niin, se olisi aika koittanut. Piti laittaa oikein suojalasit päähän. Perkeleen ötökät pyrkii silmiin. Yksi meni tohon oikeeseen silmään ja ei tee hyvää. Siellä se möngäritelee nytkin. Aika ikävä fiilis, mutta kyllä se sieltä sitten aikanaan tulee pois. Mutta nyt kalastus alkaa. Tätä on odotettu jossain määrin. Ei muuta kuin tuonne ja katsotaan. Tästä se lähtee. Kyllä folio on jätetty. Tätä paskaa saadaan roudattua tänne näin Lappiin asti, mutta sitä ei saa pois täältä näin. Se on kyllä mielenkiintoinen yhtälö.
etenkin näille kaverille, jotka käyttelee noita helikoptereita niin, ja muita maastokuljetuspalveluita, niin luulis, että ne saa ainakin ne kamansa pois, että ei oo hyvä tommonen sikailu alkuunkaan mun mielestä, että jätetään tonne luontoon vaan kaiken maailman hernekeittopurkit ja systeemit. Se ainakin painaa vähemmän pois viedessä kuin tullessa, että ei olisi enää niin iso probleema roudalla niitä pois. No. Siinä. Kerran ei sada vielä. Tuolla on vähän ilkeänäköisiä pilviä, että saattaa pikkasen vettä tulla taas tänään, mutta hippaa hetkinen tuolla. Eipä tullut ensimmäisellä heitolla kalaa ylös sieltä. Kyllä siellä harjuksen eviä näkyy tuolla. Kalaa löytyy. Pitää vaan oikeat pelit sinne, että se saa sen ylös. Luotto on kova. Sattuupa niinkin, että ensimmäinen kala on sitten auki. Ei helvetti. Harjukset vaan naureskelee siellä. No. Joo, semmoista. Joo, että sillä lailla päiväkalastukset on hoidettu jo. Siinä pari tuntia oli heittelemässä virveliä. Virvelille tuli yksi hauki. Ja se oli oikeastaan ainoa kala, mitä tuli ylös, että perhoamista koettelin siinä. Se on aina tietää ongelmia sen perhon kanssa, että on siimat solmussa ja mitä milloinkin. Kyllä se otetaan haltuun tällä reissulla kyllä ehdottomasti, että ei ole epäilystäkään siitä hommasta. Siinä tuli vähän virvottua ja katsottua mikä on homman nimi. Harjuksia siellä näkyy aika paljon. Siellä eviä nousee koko aika, koska huomenna pistää kalastus ihan uusille leveleille, että pistää haalarit niskaan ja töpökköät jalkaan ja tuosta sitten tuonne keskiosioon ja sieltä pääsee vähän virpumaan vähän ympäriinsä tonne noin.
Kai tästä voi sanoa tähän kohtaan, että huomiseen. Etsitään verkkoa. Heti löytyy ihmisiä. Voi perse. Mä en aiottele ihmiskontaktia. Verkko löytyy. Sain yhden tekstiviestin läpi.